Joo, eli me saimme lahjaksi Kiinasta Wuhanista tämmöisen kivan pöpön, johon on ihmisiä kyllä delannut tavallista enemmän, tai ainakin johonkin on ihmisiä kuollut tavallista enemmän viime vuosien aikana. 2019 tämä alkoi, ja nyt 2023, 4 vuotta myöhemmin, niin meillä on nyt semmoinen tilanne, että Kiinassa on niin paljon ruumiita, kun siellä on poistunut nämä koronarajoitukset, jotka oli siellä aivan järjettömän tiukkoja, niin ihmiset alkoi tappaa itseensä sen takia. Venäjällä sut työnnetään ikkunasta ulos. Niin sitten Kiinassa ihmiset ihan vapaaehtoisesti hyppää ikkunasta ulos kuolemaansa, koska ne ei vaan enää kestänyt sitä diktatuurin tapaista koronakieltojuttua, mikä siellä oli. No, se otettiin pois ekan kerran Kiinasta nyt 1-2 sitten ne koronarajoitukset, ja sitten siellä on semmoisia ruumiskasoja, että syystä tai toisesta, niin siellä on nyt tässä viime viikkojen aikana kuollut niin monta ihmistä johonkin, mutta koronaan ei ole virallisesti kuollut, mutta jos siellä käy katsomassa ja haastattelemassa ruumishuoneilla tai muuta, niin näkee selvästi, että työntekijät myöntää kyllä, että nyt on ihan aivan tavaton lisämäärä ihmisruumiita syntynyt. Että siellä on nyt siis Jumalan kautta siellä ei hautajaistarvikkeet ja tämmöiset viedään käsistä, että siellä on ihan kauhea ruumiiden määrä, mutta Kiinan kommunistinen hallinto on diktatuurimaisuudessaan päättänyt, että nyt näitä ei merkitä paperille, näitä koronakuolemia. Koronatestejäkään ei saa enää, tai ne maksaa ihan hervottomasti. Ennenhän oli pakollisia ne testaukset joka päivä monen kertaan päivässä Kiinassa. Ja sitten nyt kun sä koetat matkustaa johonkin, niin Kiinan hallinto ja hallinnon työntekijät kannustaa ihmisiä levittämään koronaa maailmalle. Esimerkiksi tässä valokuvassa, niin tässä on tämmöinen kiinalainen kysyy, että hän on just sairastanut koronan tai on vieläkin koronassa, että voiko hän matkustaa, niin siellä korjataan, että joo, että älä nyt vaan sitä täytä siihen lentokentän lippulappu se, että sä oot just sairastanut koronaa, että se lentokenttävirkailija vaan antaa sulle uuden lappusen, että ei kun täytäpäs tämä, että ei sulla mitään koronaa. Mä laita siihen, että oot sairastanut korona hiljattain. Ne kannustaa levittämään koronaa ympäri maailmaa. Tämä voi johtua siitä, että toi talous Kiinassa voi ennennäkemättömän huonosti. Siellä on ollut nyt yli vuosikymmenen aivan uskomaton talousihme tapahtuu pari viime vuosikymmenen aikana. Ja sitten nytten Xi Jinping ei ole, se on vanhan kansan kommari, eli se on enemmän kiinnostunut niin kuin Putin tämmöisistä aluevaltauksista, niin havittelee Taiwania ja ilmeisesti Intiassakin jotain aluekahnauksia, niin aika törkeätä, että peitetään kaikki koronakuolleisuus tilastoista ja kannustetaan kansalaisia levittämään koronaa ympäri maailman. Kiinassa on tietenkin valtava määrä ihmisiä pyrkii nyt ulkomaille, koska ne on kokenut semmoisia asioita sen koronarajoitusten aikana, että ne ei halua enää Kiinassa asua, mutta sitten taas valtio oikein haluaa heidän levittävästä koronaa maailmalle paetessaan Kiinasta, koska en tiedä, olisikohan se sitten silleen, että kun Kiinan taloudella menee huonosti koronan takia ja Xi Jinpingin muiden virheiden takia, niin ajatellaan, että joo, että antaa koronasta jyllätä maapallolla, että
uudet variantit, että kuolkoon nekin siihen, että mitä sitten, että eihän sehän vaan tasoittaa tätä pelikenttää, että kaikkien maiden taloudella menee sitten huonommin ja kenties sitten eurooppalaiset ei sitten ihan niin innokkaasti enää puolusta Ukrainaa, jos korona tulee takaisin. Että heti kun Ukrainassa alkoi sota, niin meillähän hävisi korona. Joo, eikä tässä sitten muuta, että tämmönen pieni keskipäivän tämmönen piristeuutinen. Hyvältä vaikuttaa, että todella vastuulliselta. Siis Kiina on kyllä ihan uskomaton. Viime aikoina Kiina on muutenkin niin kuin pystyttänyt muun muassa Ruotsiin niitä poliisiasemia, mitä siis ei ole oikeita poliisiasemia, vaan feikkipoliisiasemia, jotka ovat niin kuin Kiinan poliisiasemia, jotka sitten, joissa sitten pakotetaan Ruotsissa asuvia kiinalaisia palaamaan Kiinaan, jotta saadaan kaikki tiukkaan kontrolliin, ettei vaan kukaan ole mikään vapaa-ajattelija ja kaikista saadaan hakattua kaikki itsenäinen ajatuksen tynkäkin pois, että saadaan kaikki tanssimaan saman pillin tahtiin kommunistista valssia. En tiedä muuta, mutta toi kommunismi on kyllä helvetin hienosti toiminut Kiinassa, Pohjois-Koreassa ja Venäjällä. Nämä tulokset on aivan mahtavia, että vertainen vaikka Taiwania ja Kiinaa. Molemmilla on sama 5000 vuotta vanha kiinalainen kulttuuriperimä. Tosin Kiinan puolella ne tietenkin tuhottiin ja poltettiin ja Taiwanissa ne säilytettiin. Ja Taiwanissa säilytettiin myös vapautta, yksilön vapautta. Ja lopputulos on se, että Kiina haluaa vallata Taiwanin, koska Taiwan on rahasampo. Mutta joo, en tiedä. Tulisiko tästä jotain positiivistakin ulos joskus, että jos Venäjä ja Kiina möhlii näin pahasti, niin voisiko niillä sitten alkaa puhaltaa uudet tuulet ja Kiinassa tulee joku Xi Jinping ja parempi hallitsija seuraavaksi. Venäjällä se nyt on ihan varma asia, että Kremlin pedofiilia parempia miehiä kyllä varmasti löytyy Venäjältä. Eipä mulla muuta.